Hello guys, welcome back to my channel. Welcome back to another wonderful video. How are you all doing? I hope you guys are fine. I hope you guys are doing wonderfully well. So guys, I'm super excited to be on your screen once again. If you're just seeing me for the very first time, my name is Priscilla. Here we do all-round music and movie reaction. We react on any video. It could be comedy, movie, music, and if you have any reaction you want me to do, please write it down in the comment section. I'll be glad to reply to your comment. So guys, on today's video I bring to you a comedy video, Mankeli Ukalija. Mankeli Ukalija. It's just a short video, but you're gonna enjoy it. At least you're gonna laugh. So guys, let's quickly dive into it without wasting much of your time. Päivää! Mulla on nyt asiat siinä pisteessä, että jos ette heitä 500 markkaa porukalla mulle tänne, niin voi olla, että levitän noin roskat tosta tähän pihaan. Heti. 500 markkaa ei oo iso raha isolle porukalle. Markkaa tai kaadan noin pyörät ja vie venttiileistä sielut kaikista. Heti. Nyt. Täh. $200. Satanen, niin unohdetaan koko juttu. Who are you talking to? There's no one there. Who responds to you? Jaha. Panokset kovenee. Se on 1500 tai vedän itteni tässä pihalla alasti. Jos ette saatu tietää, niin mä oon täällä vaatteitten alla jo valmiiksi alasti. Ilman riiman kiertävää. Täällä. Se on 1000 markkaa tai vedän kettingillä itteni alasti tuohon ränniin kiinni. Se on huonoa mainosta taloyhtiölle semmonen. Alaston äijä täällä kettingeissä. 700 ehdoton katto. Kaikki näkee. Olga, did you miss your way? Did you miss your way? Panokset kovenee. Jaha. Panokset kovenee. Nyt on rumaa jälkeen luvassa. Mulla on selkä seinää vasten sitten koko porukka. This is so funny. Mulla on täällä takin alla 600 kiloa dynamiittia. You understand the language. Jos mä painan tän laukasia näin, niin mä lennän 1000 paskaksen taloyhtiön seinille. Someone just standing in an open place, in a residential place, and start talking. Talking to who? Who are you talking to? 1500. 3, 2. 1000 markkaa. 2, 1. Ei kukaan tarvis autorataan tämmöstä Cartronikin kaasua. 20 markkaa. Yleisradion vahtimestarit. This is super hilarious. Tässä on Södertärvä. Mä tulin Loiria hakemaan. Asia selvä.
Okay. Okay. Mä oon nyt ajautunut semmoiseen tilanteeseen ja ollaan kohta koko porukka selkä seinään vasten. Nimittäin jos ette kohta kaikki soita mulle 3100 markkaa rahaa, niin mä rupean kertomaan tästä Viosta julkisten törkyilyt nyt. Mulla on täällä kaikista julkiksista kaikkia saloja. Ja jos ette soita mulle tähän puhelimeen 3100 markkaa julkikset, niin mä kerron täältä kaikki teistä. Esimerkiksi, jaha, ei uskota. Vaikka esimerkiksi Marko Bjuström, niin se jätkä on paljon pitempi luonnossa kuin televisiossa. Ai jaa. 2100 markkaa on viimeinen mun tarjous, te olette niin selkäseinää vasta, jos mä nämä kaikki kerron julki tästä. Esimerkiksi vaikka vihjenä, niin Arja Korisova, niin se on kova nauraa luonnossakin. No, mitäs te jäätte tänne aulaan nyt pyörimään? Ulospäin, kiitos. Voitko sä hommata mulle Koivusalon nimmarit? No joo, katsotaan sitä tuolla. Ulospäin. Oh. Bundle him out. Go out. You need to go out. Go out. You are disturbing people. You are disturbing people. Go out. Oh my God, this is funny, eh? And some persons are like this too. They are just like this. Exactly like the man. They like to disturb. He's running, oh. Don't allow him to escape. Serious. Oh my God, this man, eh? Some places are like this, who always disturbing people. Oh my God. Thank you guys for watching. I'll come your way next time. Bye.